Missä me ollaan? Me tultiin. Siis minä tulin Turkuun. Mä olin täällä muutenkin. Vilma oli täällä muutenkin. Miten me tavattiin, Vilma? Muistaaksä, miten me kohdattiin? Me vuosi sitten, aika tarkalleen. Vähän yli vuosi sitten. Muista, mistä me juteltiin sillä? Jauhettiin Instagramissa jostain. Varmaan jäätä. Varmaan. En ihmettelis. Sitten olivat, ei jättä, pitäisköhän... Ah, mä kiroilin. Oskari voi sensuroida sen. No niin, hyvä. Et me voidaan tota... Et pitäisköhän jauhaa jossain kahvilta jossain joku kerta tätä ja sitten oli vaan, no itse asiassa mä oon kyllä tässä näin, niin kuin mä olin silloin siinä kohtaa Lahdessa, mä oon tässä tulossa itse asiassa niin pääkaupunkiseudulla päin, että mitä sä teet huomenna? No ei mitään, Nikkikä ei ole kotona, tuuks tänne? No mennäänkö treenaa? No mennään vaan. Se oli virhe. Se treenaaminen oli virhe. Mä ohjaamoin jonkun ihan sellaisen alkulämpötasoisen jumpan omasta mielestä. Jotain kevyttä hönsää sä mulle lopasit, mut ei pitänyt paikkaa. Mut sit se oli vähän yliohjelmoitu, mut nyt mä lähdetään katsoa miten Vilma treenaa ja musta vähän tuntuu, että mä teen noita mun olkapää-asioita. Miten sä treenaat Vilman tällä hetkellä? No mulla on semmonen niinku 2+1 rytmi, että 2 kovaa viikkoa ja sitten 1 kevyt. Niin nyt on kevyt viikko. Ja tota, meillä on 4 liikkaa tota, meidän ryhmässä ja kaikki on eri rytmistä, niin mä treenaan tänään yksin. Mitä sä treenaat tänään? Mä teen semmosen niinku lihaskunto, liikkuvuus, juppa, meininkiä. Tää on kuntopalloheittoa ja lihaskuntoliikkeet ja sitten liikkuvuus juttuu sinne väliin. Semmonen höntsä. Tää on nyt oikeesti se höntsä. Tää on sellainen höntsä, mitä Salla mitä niinku väität höntsäksi. Monta reiniä sun tulee viikko? Kovalla viikolla tulee 9. Ja nyt kevyellä viikolla on 6. Ja sit kevyellä viikolla on sit niitä vapaa-päiviä ripoteltu sillä lailla keskellä viikkoa myös. Kyllä siinä sit kevyellä viikollakin on ihan tekemistä, mut vähän se tekemisen laatu on vähän erilaista. Aivan. Cool! Mä näin näitä Lahdessa kaupassa jo. Ja sitten me oltiin, että okei, onko tämä uhka vai mahdollisuus? Me otettiin nää testiä. En vieläkään tiedä, onko tämä uhka vai mahdollisuus. Jännittävää. Mut joo, mä aletaan tehdä pizzaa. Tämä on kaikkea, mikä on hyvää. Niin, saadaan minkälainen pizza näistä tulee. Okei, nyt lähtee. Mut siis tää näyttää aika makealta. Epäilyttävää. Ota tää jikko. Super makea. Tosi suolainen. Kyllä mä tykkään. Aika jees tavallaan. Mut mä en tiedä, onks tää niinku jälki... Ei tää niinku viisikakun konseptis silleen. Et onks tää niinku jälkiruoka vai jälki niinku teeks välipala? Tää on jotain nutellaa päällä. Niin. Tai banaanilla diivaaleita. Kyllä mä tykkään itseä. Aika jees. Joo. Täällä kuunnellaan Robinia. Siis ihanaa.
me ollaan aamukahvilla. Ai vitsi, oi mun palaa sormi. Mä olen kauhean paineet tästä. Siis mä rakastan Vilmaa siitä, että Vilmalle kahvi on sydämen asia. Ei oo niinku tästä nyt pelle. Onks sulla jotain, millaisia sun aamut yleensä? Onks sulla aamurutiineja? Tosi rauhallisia. Tai mulla on vähän silleen siitä luksuselämä, että mulla voi olla aika rauhallisia aamu yleensä. Tänään meillä on vapaa päivä. Mä jätin työt kotiin ja Vilmalla kai treenejä. Mä jätän mennä saunaan. Mut nyt me tehdään aamupalaa ja aloitetaan aamusta. Me ollaan autossa ja juteltiin Disney Plusasta ja mä sain just kuulla, että Vilma ei ole nähnyt originaalia Leijona kuningasta. Mulla ei ole ollut Disney-lapsuutta. Mä oon nähnyt sen uuden silloin, kun se tuli pari vuotta sitten, niin mä näin sen silloin. Mä sanoin, että mä lähden nyt pois. I'm out here. Friendship Ovi over. Auto seis. Auto seis, koska... Kotiläksy. Me ei ehkä voi Leijona kuningasta. Mä ostan sulle Disney Plus. Mites muut? Onko se nähnyt Mulani? Aladdini? Joo, okay, siitä tykkään. Okay, olen nähnyt alkuperäisen ja olen nähnyt niin kuin, sen uuden ja tykkään molemmista. Okei, okay. Onko sä nähnyt Pieni merenneito? Ei. Viidakokirja? On, se meillä on ollut VHS mun mielestä pienen. Tuhkimo? Nope. Mitä? Mitäs muita? Herkuleksen mä oon nähnyt. Herkules, just Herkules. Sitten toi Kaunotarjan hirviö. Nope. Mä en tiedä, miten mä suhtautun sitä. Siis mä en kestä. Siis me tultiin saunaan. Vilma sanoi, että tää on maailman siistein mesta. Mä uskon nyt sitä. Siis kattokaa. Täällä on ihmisen hyvä olla. Siis täällä on todella hyvä ihmisen olla. Nyt kamera menee pois ja me mennään chillaa. Siis nyt oli ihana aktiviteetti. Sen. Sen. Nyt kotiin syömään pizzaa. Siis täällä on ihan huikea sää. Ja vaikea uskoa, että ensi viikolla on matkalaskuun. Mitä hemmettiin? Tuntuu ihan semmonen loppukesän fiilis ennemmin kuin alkukalva. Siis tänne. Tänne mä tuun uudestaan. Siis mulla on semmonen olo, että mä lomalla. Tää on Vilma mahtavaa. Keskellä viikkoa, välillä on. Mä tuuletan, jos sulla on tuollainen fiilis. Jep. Mä tulin just autolle. On aika lähteä kohti kotia. Oli aivan siis sairaan ihanat 2 päivää täällä Turussa. Mä oon tosi iloinen, että mä oon tällä viikolla niin kotiaks vaan lähtenyt ja nähnyt ihmisiä pitkästä aikaa. Tää on ehkä aika harvinaista mulle, mä tykkään usein olla tosi paljon kotona. Mutta nyt oli jotenkin tosi virkistävää kyllä olla tosi sosiaalinen. Ja nyt mä jäin kotiin ja otan chillisti loppupäivän. Ja viikonloppu meneekin töitä tehdessä, niin kiitos, että olit mukana tällä videolla. Muista tykätä mun kanavasta, tilata mun kanava, tykätä tästä videosta. Ja nähdään seuraavalla videolla. Ciao! Joo, Petos, mä haluan ratsata karralla, sit kun mä vedän rinnalle 3x60.